No niin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Jon Elos ja terve, tuolla uuden videon pari. Tää on YouTube-ulkopäivä 98. Enää 3 jaksoa. Yes! Siinä ollaan 100. Yes! Yes! Mistä tää on mieleen? Yes! Ei, siitä kanavaa sinä, mitä ne tuppaa aina. Yes. Joo. Tänä pääsee Poriin! Kotiin! Koirakin innostus! Hän on oikein pasen vani. Kuuntele nyt, kun ajin tässä hän on. Häh? Joo. Joo. Hän on syntynyt Porissa. Kuulemma. Koira on innoissa, että oikein pääsee sitä. Kuuleeko, kun hän on innoissa? Ei, mutta kyllä se ulkoon on. Mä näin se koiran. Miksi se rupes haukkumaan, kun mä tänään pääsee kotiin? Luuliks, että mulla on joku hätä vai? Niin. Häh? Juu. Periaatteessa sama asia, kun meillä kotonakin joku soittaa ovikelloa, niin koirat on heti. Ai kävi. Hei, hei, hei. Näytitkö sä muuten mua? Sä en. En mä niin. Mun mielestä näkyy vähän sun naama. Ei mun mielestä näyttänyt. Mut ne on moro.